Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa OP Uusimaan varautumisen webinaariin. Minun nimeni on Eveliina Koskela ja meillä on monenlaista mielenkiintoista asiaa tänään ohjelmassa. Ihan ensimmäisenä muutamalla sanalla pääsen kertomaan teille omistaja-asiakkaan uusista eduista ja vähän vastuullisuudesta meillä OP Uusimaassa. Sen jälkeen Juhana jatkaa katsauksella korkomarkkinoista ja Heidi pääsee jatkamaan sitten ajankohtaista asiaa tähän liittyen, koska varmasti kaikki tämän tietävät, kun korot ovat nousseet, niin monenlaisia kysymyksiä voi tulla siihen, että mitä esimerkiksi oman lainan kanssa kannattaa tämmöisessä tilanteessa tehdä ja miettiä. Sitten vielä viimeisenä Kati kertoo meille säästämisen aloittamisesta, joko itselle tai lapselle tärkeä asia myöskin meillä. Ja tosiaan koko tämän tilaisuuden ajan chat on siellä käytettävissä, jos haluatte kysyä jotakin meidän esiintyjiltä tai sitten ylipäänsä tulee mieleen jotakin kysyttävää näistä aiheista tai mistä tahansa muusta, niin käyttäkää ihmeessä sitä hyödyksi ja kysykää meiltä. Yritetään myöskin joitain kysymyksiä nostaa tähän meidän lähetykseen, jos teillä on meidän puhujilta jotakin kysyttävää. No niin, eli tosiaan omistaja-asiakkaille on kerrottu tässä jo tänä vuonna hyviä uutisia liittyen OP-bonuksiin. Toivottavasti kaikki olette tämän jo huomanneet, eli tältä vuodelta omistajat saavat 30% enemmän bonuksia. Ja nyt vielä loppuvuoden ajan näitä kertyy, tästä ollaan kerrottu jo teille aikaisemmin, mutta nyt sitten myöskin muita omistaja-asiakkaan hyviä etuja, niin alkaen tästä lokakuun alusta 6 kuukauden ajan kaikki päivittäiset pankkipalvelumaksut ovat ilmaisia. Eli tämän puolen vuoden ajan tämmöiset meidän päivittäispalvelupaketit, mihin kuuluu kortit, verkkopankki, tilit sekä tämmöiset yksittäiset tuotteet, niin ovat maksuttomia omistaja-asiakkaille. Ja nämä kaksi asiaa, eli tämä 30% enemmän bonuksia ja sitten pankkipalvelumaksut tässä nyt maksutta tämän puolen vuoden ajan, niin noin 100 miljoonaa euroa lisähyötyä saa meidän omistajat näistä eduista johtuen. Ja lisäksi nyt sitten vielä marraskuun alusta käyttötilien korot on ollut meillä nollassa, niin nyt päästään taas pitkästä aikaa maksamaan myös näille korkoa, tämä 0,25%. No sitten vielä tähän alkuun muutama sana vastuullisuudesta täällä OP Uusimaassa. Eli meille on erittäin tärkeää olla vastuullinen finanssialan toimija ja haluaisimmekin olla se Suomen vastuullisin finanssialan toimija ja teemme paljon asioita tämän eteen. Tänä vuonna on toteutettu jo monia asioita, muun muassa tuettu lasten ja nuorten harrastustoimintaa, lisätään talous- ja digiosaamista, tuetaan yrittäjyyttä ja muutenkin monia tärkeitä asioita. Ja miksi tämä asia on juuri nyt ajankohtainen on se, että meillä on käynnissä äänestys ensi vuodelle, että mitä meidän OP Uusimaan omistajat haluaisivat, että me teemme tämän meidän oman alueen hyväksi. Ja toivottavasti, jos ette vielä ole tätä äänestystä missään huomanneet, niin käytte tämän jälkeen antamassa oman äänenne asialle. Tässä yksi esimerkki, mitä nyt tänä vuonna on tehty, eli jokainen uusi omistaja-asiakas, joka tulee meille, oli sitten esimerkiksi lapsia tai totta kai aikuiset myös, mutta jos esimerkiksi nyt mietitte, että oma lapsi ei ole vielä pankin jäsen ja haluaisitte lapsen liittää, niin aina jokainen uusi omistaja-asiakas niin voi valita, annammeko me 25 € luonnon monimuotoisuuden suojeluun tai hoitoon täällä Uudenmaan alueella vai tuetaanko lasten ja nuorten terveyttä kummien kautta. Ja nämä kaksi aihetta on nimenomaan noussut tämän äänestyksen kautta, eli todella se vaikuttaa, mitä meidän omistajamme tästä asiasta miettivät. Näin, tällaisilla pienillä avaussanoilla mennään eteenpäin ja seuraamaan aiheeseen, eli Juhana, ole hyvä, tervetuloa. Kiitoksia. Minun nimi on Juhana Pelliniemi ja toimin OP:ssa korko- ja valuutta
rahoitustuotteiden parissa ja korko- ja valuuttamarkkinoiden ympärillä päivät menee. Lähdetäänpä katsomaan, miltä markkinatilanne tällä hetkellä näyttää. Ajankohtaisina teemoinahan meillä on ehkä tämmöinen hidastuva globaali vire taloudessa, nopeat koronnousut, korkea inflaatio ja katsellaan seuraavilla slaideilla vähän, että onko näköpiirissä nyt sitten minkä näköisiä muutoksia sitten siellä. Ja tämmöisen oikeastaan voisi sanoa, että ollaan hyvin nopeasti menty pitkästä epänormaalista ajasta melkeinpä saman tien uuteen lähes epänormaaliin aikaan, tai jonkun mielestä voi olla normaalikin aika, mutta katsotaan vähän sitä, että mihinkä tämä alkaa tästä sitten asettumaan. No hyvä. Taantumaahan me on noin vuoden päivät jo odoteltu. Silloin kun oli energiakriisi, näytti pahimmalta, niin kyllä aika moni ennusteli jo taantumaa sitten tulevan hyvinkin nopeasti, mutta oikeastaan sieltä viime vuoden tammikuusta saatiin yllättävän leuto tammikuu ja yhtäkkiä tuntui, että se koko ilmapiiri kääntyi sitten aika paljon positiivisempaan suuntaan ja tuli semmoinen olo, että tästähän me kyllä sittenkin selvitään ja pärjätään. Jos olisi ollut tosi kireät pakkaset, niin olisi ollut tietenkin vielä erinäköistä. No hyvä, nyt sitten keskuspankkiasiaa, eli katsotaan vähän, että miten se markkinahinnoittelu on tähän asti mennyt korkojen osalta ja mikä on ollut sitten toteuma. Eli alkuvuodestahan markkinat hinnoitteli tälle vuodelle jo 2-3 koronlaskua, mikä nyt oli oikeastaan täysin ristiriidassa siihen, mitä keskuspankki sitten sanoo. Ja hyvä muistaa se, että hinnoittelee markkina mitä tahansa, niin keskuspankkihan sen tahdin sitten määrää. Ja tänä vuonna hinnoitellaan tai tällä hetkellä hinnoitellaan sinne 24 vuoden loppupuolelle sitten ensimmäistä koronlaskua. Ja oikeastaan voi sanoa, että vaikka viime viikonlopun ikävien tapahtumien jälkeen niin keskuspankilta tullut jo kommenttia, että ehkä vuonna 2025 ollaan vielä yli tavoitetason. Että ennustettavuus on ihan äärimmäisen huono sitten tällä hetkellä. Ja seuraavilla slaideilla mulla on muutama kuva sitten tuosta markkinahinnoittelusta ja sehän on ollut ikään kuin kroonisesti väärässä. Se on jatkuvasti aliarvioinut sen tulevan korkokehityksen. Ja keskuspankki hyvin yksiselitteisesti sanoo, että niin kauan kun ollaan inflaatiotavoitteen yläpuolella, niin korkoja pidetään ennallaan taikka sitten nostetaan. Ja tässä on oikeastaan meillä 3 semmoista seikkaa, jotka kaikki sanoo vähän eri asiaa. Meillä on markkinahinnoittelu, sitten meillä on keskuspankin kommentointi ja sitten on oikeastaan tiede, että tämmöinen Taylor-sääntö, mitä nuo keskuspankkiirit sitten aina silloin tällöin seurailee, niin sehän sanoo, että me euroalueen korot pitäisi olla korkeammalla kuin Yhdysvalloissa ja siellä mennään noin 5,5%. No, pohjainflaatio on 4,5 ja jos kahta asiaa pitäisi seurata, niin itse seuraisin pohjainflaatiota ja työllisyystilannetta. Ja nyt sitten tässä viime vuosina oikeastaan, kun Pohjoismaat on ainoat Euribor-laina tai Euriborin lainansa sitoneet velalliset, niin oikeastaan jenkit, Eurooppa, kaikki on siellä kiinteässä korossa. Siellä ei käytännössä Euriborissa ole lainaa juuri ollenkaan. Ja sen takia tämä korkojen nousu tuntuu aika paljon reilummalta täällä, tai en tiedä voiko sanoa reilummalta, mutta tuntuu kovemmin meillä, koska meillä myös olemassa olevien lainojen korkokulut nousee. Euroalueella ainoastaan uuden rahoituksen hinta sitten muuttuu. Näin. Ja mitä seikkoja sitten tuolta löytyisi, että minkä takia me voidaan olla ehkä vähän pidempään korkeammalla tasolla, niin energiahinnat, nähdään nyt vaikka jo 2 päivän aikana, niin 15 senttiä näkyy nousua tuolla pumppuhinnassa, että melkein 10% taas parissa päivässä tullut lisää. Ja silloin kun energiahinta on korkealla, niin sehän valuu aina sitten palveluihin eteenpäin. Ja nämä viime viikonlopun tapahtumat, niin ei ainakaan energiahintoja varmaan niin kuin kovasti sitten laske. Sitten siellä on palkankorotuksia sovittu ensi vuodelle, veronkevennyksiä ja niin poispäin. Eli ihmisten ostovoimaa halutaan pitää tai käytännössä tukea sitä.
Ja niin kauan kuin meidän työllisyystilanne on korkea ja hyvällä tasolla, niin aika vaikea nähdä sitten, että mistä se inflaation lasku tulisi kautta korkotason lasku. Et se pääviesti on, että pidempään ollaan ja korkeammalla kuin ollaan odotettu. Ja tässä kuvassa näkyy markkinahinnoittelu Euriborille 2 vuotta sitten ja vuosi sitten. Eli tällaiset markkinahinnoittelut, niin näitä ei pidä ottaa ennusteina, vaan ikään kuin, että jos hinnoittelu on oikeasti noin absurdi tai odotus korkotason noususta on noin mitätön, niin silloin yleensä on järkevää sitä hyödyntää ja sitoa sitten lainaa kiinteeseen korkoon. Eli korkotason noustessa sitä viitekorkosidonnaisuutta Euriboreista pidempiin viitekorkoihin niin tulisi sitten suosia. Eli käytännössä se, että nyt kun on paljon informaatiota jaossa, että miten korot tulisi menemään loppuvuonna tai ensi vuonna tai sitä seuraavana, niin ne usein perustuu näihin markkinahinnoitteluihin ja käytännössä se toteuma on ollut kyllä ihan jotain muuta kuin mitä markkina aina sillä hetkellä hinnoittelee. Ja tässä on oikeastaan laitettu tällainen viuhka, missä on jonkunnäköisiä luottamusvälejä korkotasoille, että 90% todennäköisyydellä voidaan sanoa, että korot on -1%-9%, mutta 2 vuotta sitten tällainen samanlainen käppyrä, niin se 10% siitä sitten toteutui. Ja tätä pitää ehkä oikeastaan lukea niin, että en usko, että toi oranssi korkohinnoittelu toteutuu tuollaisenaan. Ei se ainakaan sitä juuri koskaan ole toteutunut, mutta tämän kalvon ydinajatus on se, että nyt jos Euriborin muutat kiinteäkorkoiseksi, niin silloin se noudattaa oranssia käppyrää, eli pystyy sen koron tuosta keskeltä sitten laittamaan kiinni. Eli jos mietit sitä, että oletko Euriborissa, käyt katsomassa, mistä ne korkohuiput löytyy, niin toinen vaihtoehto on sitten pidentää sitä korkosidonnaisuutta, ja tuossa käytännössä on, siinä kiinteän koron hinnassa on jo koronlaskuodotukset mukana, eli ei tarvitse odottaa, että ne korot tai keskuspankit alkaa toimimaan. Et kiinteät korothan saa tällä hetkellä alle sitten Euribor-korkojen. Ja tässä oikeastaan on vielä nyt sitten piirretty tuohon talletuskorko ja pohjainflaatio. Ja edellisiä koronnostosyklejä, jos me katsotaan 2000 ja 2008, niin talletuskorkohan oli 1% verran pohjainflaatio yläpuolella. Eli nyt jos meillä on 4,5 tällä hetkellä pohjainflaatio, niin samalla kaavalla niin tuon talletuskoronhan pitäisi olla jossakin 5,5% paikkeilla. Mutta se mitä keskuspankit nyt tekee, siellä on pitkä putki koronnostoja alla, niin kun se vaikutus tulee viiveellä, niin he ihan järkevääkin on, että nyt pidetään tämmöistä tuumaustaukoa vähän aikaa ja katsellaan, että miten tämä rupeaa markkinoihin sitten vaikuttamaan. Mutta tässä on vielä hyvä ehkä nostaa sellainen, että tuolla tasolla kun nuo korot oli, niin se korkotaso itsessäänhän ei johtanut sen inflaation laskuun, vaan molemmilla kerroilla siihen johti kriisi. Et siellä on IT-kuplaa ja finanssikriisiä ja oikeastaan sitä kautta, että inflaatiopaineethan hävisi, kun tuli aika korkea työttömyys ja siitä sitten lähdettiin alaspäin. Eli tämä kuva ehkä vain kertoo sitä, että minkä takia se tiede sanoo, että nyt pitäisi korkojen olla euroalueella korkeammalla. Mutta ihan järkevää EKP:ltä noin nopean syklin jälkeen seurailla sitä tilannetta. Ja nyt sitten Euriboreissa, kun ollaan, niin tässä on ollut tuommoinen 3-14 kuukautta aikaa, että viime vuoden elokuussa oli ensimmäinen nosto, niin ikään kuin meillä ei tarvitse korontarkistuksia odotella, pystyy aina sitten muuttamaan sitä korkosidonnaisuutta. Ja tuolta 21-22 luvuista kun lähdettiin, niin tuollaiseen noin 0,5 sai sitten koron melkein 15 vuodeksi kiinni, mikä nyt on tuollaisella 25 vuoden lainalla ihan hyvä. Eli käytännössä niin joka hetki odottamalla on sitten pikkusen hävinnyt. Ja ehkä vielä sellainen, että
tuntuu, että suosittua oli sitten 12 kuukauden Euriboria vaihtaa 3 Euriboriin, niin koronastosyklissä se on ollut ehkä kuukauden verran ollut edullisempi ja sen jälkeen muuttunut kalliimmaksi. Ja näin. Sitten yhteenvetona. Pohjainflaatio on aika sitkeätä, työllisyystilanne hyvä, niin ei käytännössä ole mitään perusteita vielä sitten korkotason laskulle, mutta hyvin datariippuvaista ja nopeasti voi asiat muuttua suuntaan ja toiseen. Ja tämmöinen higher for longer -sanomahan on se, mikä keskuspankilta tulee, eli ollaan nyt näillä tasoilla ja seurataan ja katsellaan, mihin sitten tässä mennään. Et ikään kuin riskinähän on se, että nyt ei nosteta tarpeeksi ja sen takia joudutaan olemaan sitten vähän ehkä turhankin pitkään tällaisilla tasoilla. Mutta toki ei manata hirveästi tulevaisuutta, toivotaan, että päästäisiin jossain vaiheessa korkotasoja laskemaan. Mutta historiaa kun katsoo, mä voisin melkein jopa kelata vielä pari sivua taaksekin päin, että täältä kun katsotaan se 2008 lasku, niin saatiin vasta tuolla 2021 korot nollille, että kyllä se aika hidasta se EKP:n toiminta on ollut ja johtunee siitä, että siellä on hyvin erinäköisiä talouksia ja ikinä se korkotaso ei ole kaikille sopiva. Eli näin voi tälläkin kertaa sitten olla, että ei nosteta tarpeeksi ja liian jätetään se ikään kuin puolitiehen, sitten ollaan pidemmän aikaa siinä. Hyvä. Sitten käytännössä niin sellaisiin asioihin pitää vaikuttaa, mihin pystyy vaikuttamaan, ja siellä on pilkottu pikkusen sitten tämmöisiä elinkustannuksia, että mihin ne ihmisten rahat menee. Niin hyvä jokaisen vähän testailla, että onko se asuntolainan kuukausierä, että onko se 20% vai 30% vai 40 tai jopa 50% siitä asumisen tai käytännössä mihin se palkka sitten menee. Ja sitä kauttahan tulee sitten myös sitten se korkoriski, että kuinka paljon on varaa ikään kuin vielä sitten korkojen nousta, että rupeisi tulemaan niin kuin muita vaikeuksia. Mutta käytännössä tämmöinen energiahinta, sen sä voit lyödä vuodeksi tai 2 vuodeksi kiinni sähköt tai sitten lainan haluamallesi ajalle, niin juuri muihin hintan nousuihin ei pysty sitten vaikuttamaan. Sitten pitää vain jättää asioita tekemättä tai ostamatta. Ja näin. Ja tähän on laitettu sitten kiinteästä korosta, niitähän ne nyt on 25 vuotta plus miinus jotain, mutta hyvin tyypillinen laina-aikahan tuommoinen 25 vuotta on. Ja nyt jos me ollaan Euriborissa, niin jos on 3 Euriborissa, tarkistuu sitten 4 kertaa vuodessa ja vuosi kerran, niin eli hyvin monta kertaa se kuukausierä tulee siellä elämään ja muuttumaan, ja sitten kiinteäkorkoisessa lainassa, niin sehän tiedetään taas ennakkoon. Ja se, mikä ehkä täällä pääkaupunkiseudulla on hyvä, kun lainasummat on usein isoja, niin sulle ei tarvi olla kaikki kiinteässä tai kaikki vaihtuvassa. Mä sanoisin, että ne on ikään kuin ääripäitä. Et ne ei ole ainoat vaihtoehdot, mitä on käytössä. Eli siellä voi olla 75% kiinteitä, 25 vaihtuvaa tai tämmöinen 50-50 tyyppinen ratkaisu. Se on semmoinen, mikä voisin kuvitella, että aika monelle sopii, koska sehän aina puolittaa sitten, jos sulla on 50-50, niin korkomarkkinaliikkeet saadaan puolitettua sitten niistä kuukausimenoista. Ja laitoin muutaman esimerkkitason, missään ei ole lainamarginaaleja mukana, mutta Euriborit kun on 3,98, voisi melkein sanoa pyöristää, että 4-4,20, niin tällä hetkellä esimerkkinä 3 ja 5 vuoden kiinteeni on ihan houkuttelevan näköinen, että taisi tänä aamuna olla 3,63 tai 3,64. Eli ollaan oikeastaan melkeinpä 0,5% sitten Euribor-korkojen alapuolella. Ja sitten kun on lyhenevä lainapääoma, joka sieltä ruksuttaa koko ajan pienemmälle, niin toki sitten se riski siitä, että korot menisi alle tuon kiinteän, niin on aina pienempi. Mutta nyt jos on Euribor-sidonnaista lainaa ja jos nyt odotetaan tai toivotaan, että korot nyt on jotakin 2,5 ja 5 välimaastoa, niin tuo kiinteä korko on oikein mallikas ratkaisu sitten tähän. Ja koska niitä Euribor-tarkistuksia tulee olemaan paljon, laina-ajat on pitkiä, niin
käytännössä ei kannata pelätä, että ne korot laskee. Sitä kannattaa pikemminkin toivoa, että jos sulla on 20-30 vuotta laina-aikaa, sulla on siinä 3 vuotta kiinni tai 5 vuotta kiinni sen sijaan, että on 3 kuukautta, niin kyllä siellä ehtii vielä monennäköisiä korkoja sitten maksamaan. Näin. Kiitokset omalta osaltani tästä. Kiitos Juhana. Vai. Yksi kysymys olisi sinulle. Yksi, no niin. Joo. Vähän sivusit jo sitä tuossa, mutta täällä kysytään, että miten näet, että Lähi-idän tilanne vaikuttaa korkomarkkinaan? Osaatko heittää mitään valistunutta arvausta? Joo, osaan. Tai mä voisin oikeastaan sanoa, miten se nyt tänään ja eilen tässä on vaikuttanut. Niin oikeastaan se, että nyt oli EKP vähän viesti, että tämä saattaisi koronnostot olla tässä. Tai oikeastaan niin kuin markkina ajatteli, että tämä saattaisi olla tässä. Ja oikeastaan heti tämän Lähi-idän jälkeen EKP kommentoi, että voi olla, että joudutaan nostamaan vielä lisää. Eli käytännössä se korkosuojausnäkökulmasta se meni hyvän näköiseksi, koska toi lyhyt korko, tavallaan riski lyhyen koron noususta kasvo ja samalla siellä taas ne pidemmät viitekorot, mitkä määrittelee suojauksen hinnan, ne tuli alaspäin. Ja sen takia itse asiassa tossakin, että se laski tuohon noin 3,60, mutta se on noin prosentin luokkaa siitä kokonaisinflaatiosta se energia, niin kyllä se kasvattaa sitä riskiä, että energiahinnat kallistuu, se näkyy inflaatiossa. EKP:n on pakko pitää korkoja sitten korkeammalla. Selvä juttu. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. No niin, sitten jatketaan eteenpäin ja päästetään seuraavaksi Heidi kertomaan sitten vähän enemmän sieltä asuntolainan näkökulmasta. Terve. Ja hyvää iltaa tosissaan myös mun puolesta. Mä oon Koposen Heidi ja toimin täällä OP Uusimaassa niin osaamisen tiimissä. Ja vahvasti henkilöasiakasrahoitus, eli ihan teidän niitä arjen juttuja, niin pyöritän ja tuen kollegoita niissä asioissa. Mutta tosissaan aloitetaan tästä vähän ikään kuin hyvänä jatkona tolle Juhanan markkinakatsaukselle ja ajatuksille, niin vähän siitä, että miten sitä taloutta voisi nyt ensisijaisesti turvata ja minkälaisia vaihtoehtoja meillä on, ne on niin kuin äkkiseltään tarjolla. Eli sieltä tosissaan löytyy korkokatto, yksi korkosuojauksen vaihtoehdoista, ja siellä on tosissaan pisimmillään 14 vuodeksi jopa pystyy lukitsemaan viitekorkoa, ja sitten tosissaan lyhyimmillään on 5 vuotta. Ja vaihtoehtoja löytyy välistäkin vielä, joten varmasti löytyy semmoinen sopiva kunkin elämäntilanteeseen, jos miettii sitä, että millä tätä asiaa voisi omassa arjessaan ja taloudessaan niin kuin turvata. Ja tosissaan täällä lähtökohtaisesti siis asetetaan viitekorolle, eli meillä aika usein sille Euriborille sitten se taso, minkä yli se ei sitten mene. Ja tosissaan niin täällä on semmoinen aika kiva juttu, että on aika joustava, eli tänne pystyy tekemään pikkasen muutoksia, pystyy maksamaan ennenaikaisesti vaikka lainaa poiskin, eikä tule mitään sanktioita sen kummallisemmin. No sitten toinen vaihtoehto, eli tosissaan tämä kiinteä korkojakso, mikä oli tuossa Juhanankin materiaalissa esimerkkinä. Eli sieltä löytyy tosissaan sitten vielä tarkempaa ennustettavuutta. Eli täällä lukitaan siis tosissaan nimensä mukaisesti koko paketti kiinteäksi. Eli siellä on sitten kokonaiskorko, joka ei muutu sovitun jakson aikana. Ja täällä sitten yleinen korkotason nousu niin ei vaikuta millään tavalla sitten siihen omaan velkakirjaan, vaan siellä on tosissaan se lukittu korkotaso kokonaisuudessaan. Tästä ei tule mitään erillistä maksua, vaan tietenkin sitten tosissaan maksetaan vaan sitä sovittua kiinteätä korkotasoa sovitun jakson ajan. Ja niin kuin Juhanakin tuossa mainitsi, niin täällä tosissaan OP Uusimaan alueella noita lainoja voi esimerkiksi just jakaa useammalle velkakirjalle, jolloin siinä on sitten sellainen tilanne, että on ikään kuin vaikka sitä vaihtuvaa korkoa osassa on sitten se ihan kiinteä korkojakso. Ja sitten kun se päättyy se sovittu ajanjakso vaikka 5 vuotta tai 10 vuotta tai mitä ikinä sinne on katsottu sopivaksi, niin sitten se tosissaan menee sieltä ihan normaalisti, palautuu takaisin ikään kuin vaihtuvakorkoiseen ja siihen niin kuin sen kokonaiskoron oloiseen muotoonsa. Yes. No sitten näiden korkosuojavaihtoehtojen lisäksi meillä löytyy tietenkin lainaturvaan liittyviä vaihtoehtoja.
Eli löytyy ihan puhdasta takaisinmaksuturvaa, jolloin siellä on niin kuin esimerkiksi työttömyyden, työkyvyttömyyden, semmoisten niin kuin pysyvien haittojen tai jopa sitten se pahimmallisen kuoleman varalta turvaa. Ja se on puhtaasti nyt siihen lainaan liittyvä. Ja tämän lisäksi meillä löytyy sitten myös tämmöisiä niin kuin vakavan sairauden varalta turvia, eli vähän niin kuin irrallisia, mutta nämä ei missään tapauksessa ole toisiaan poissulkevia, vaan nämä on ihan hyviä niin kuin rinnakkaisia. Eli toinen on ikään kuin lainan maksun turvaamiseksi ja toinen on sitten siihen niin kuin henkilökohtaisen arjen ja talouden turvaamiseksi ja siihen, että voi vaikka sitten rauhassa jonkun vakavan sairauden sattuessa niin jäädä sitten sairaslomalle eikä tarvitse miettiä, että miten se meidän tulotaso tai muuta. Mutta nämä on äärimmäisen hyviä. Nämä on niitä niin kuin pahan päivän varalle olevia asioita, molemmat, tai nämä kaikki vaihtoehdot. Et Kati tulee seuraavaksi kertomaan teille vähän myöhemmin tuossa vielä niistä hyvän päivän asioista, eli säästämisen jutuista. Mutta tosissaan, niin monta asiaa voidaan turvata näillä ratkaisuilla, eikä tarvitse miettiä sitten niitä kaikkein pahimpia asioita ihan aktiivisesti. Mutta seuraavaksi lähdetään katsomaan noita meidän niin kuin luotonmuutoksia. Eli minkälaisia asioita voi omassa taloudessaan niin kuin miettiä ja mitä kaikkea mahdollisuuksia meillä on niin kuin ikään kuin pankkina auttaa sitten, jos siellä on haastavaa taloustilannetta tai muuten vaan elämässä tapahtuu jotain sellaisia muutoksia, että näiden äärelle on hyvä pysähtyä uudelleen. Lähtökohtaisesti nämä meidän luotonmuutokset, niin ne voisi jakaa niin kuin kahteen osaan. Eli siellä on vähän niin kuin tilapäisiä ja sitten siellä on pidempiaikaisia. Ja näissä nyt ehkä semmoinen hyvä muistaa, että tilapäisiähän tulee varmasti meille kaikille ikään kuin vastaan. Siellä on vähän niin kuin hyviä juttuja, siellä saattaa olla perheen lisäystä, siellä saattaa olla opiskelua, siellä saattaa olla vaikka mitä tahansa muuta, mutta sitten siellä voi olla vaikka just niitä vaikka lomautusjaksoja töistä tai muuta tämmöistä vähän ei niin iloisia asioita. Niin näihin meillä löytyy hyvin paljon ratkaisuja, että sieltä löytyy ihan niin kuin lyhennysvapaata, mikä on varmaan aika monelle tuttu. Sieltä löytyy maksuerän pienentämistä tai sitten jopa suurentamista, jos on semmoinen, että haluaa varautua ennakkoon johonkin tulevaan asiaan, että vaikka on hakenut opiskelemaan tietää, että puolen vuoden päästä ne alkaa, niin tällaista on mahdollisuus tehdä. No pysyvät muutokset, niin ne on lähtökohtaisesti sitten tietenkin sellaisia, että tunnistetaan jo, että siellä on enemmän niin kuin arkeen vaikuttavia asioita tai se on tosi paljon pidempikestosta. Et näissä voisi ajatella, että siellä on semmoinen niin kuin vuosi ehkä triggerirajana, että jos mennään alle vuodessa, niin nuo tilapäiset muutokset yleensä auttaa ja sitten jos selkeästi on tiedossa, että se tilanne tulee muuttumaan pidempikestoisesti eli yli vuoden, niin sitten kannattaa miettiä ehkä vähän niin kuin pidempikestoisia ratkaisuja. Eli esimerkiksi vaikka laina-ajan muokkaamista, jolloin sitten kuukausierä muuttuu sopivammaksi. Mennäänpä sitten katsomaan vielä vähän niin kuin tarkemmin näitä, että mitä siellä nyt olikaan. Eli tosissaan ne tilapäiset muutokset, niin ne on aika usein, tälleen kokemuksesta voin sanoa, että ne liittyy just tämmöisiin niin kuin perheen lisäykseen, opintoihin, työpaikan vaihtoon tai sitten just tosissaan lomautuksiin tai tilapäisiin työttömyysjaksoihin. Ja sieltä tosissaan se lyhennysvapaa, meillä se aika niin kuin yleinen versio, eli tosissaan sovitaan yhdessä, että mikä on niin kuin sopiva ajanjakso, yleensä minimissään 3 kuukautta ja maksimissaan 12 kuukautta kerrallaan. Täälläkin jonkun verran vaihtelua löytyy, mutta tämä on semmoinen aika hyvä nyrkkisääntö, mitä kannattaa noudattaa. Ja silloin kun laina on lyhennysvapaalla, niin maksetaan luonnollisesti siitä lainan kuukausierästä vaan se koron osuus, eli lyhennyksen osuus sitten jää tauolle. Ja jos haluaa tarkastaa oman lainansa niin kuin kuukausierän muodostumisen, että miten se tällä hetkellä menee, niin op.fi ja op-mobiilista löytyy sitten tarkempia tietoja jokaiselle. No sitten oli se maksuerän pienentäminen, eli sovitaan jollekin tietylle ajanjaksolle semmoinen, että maksetaan edelleen jonkunlaista lyhennystäkin ja korot tietenkin, mutta sitten tosissaan pienempää erää kuin normaalisti. Ja tällä on sitten semmoinen vaikutus, että vaikka tämä tehdään tällaisena tilapäisenä lyhyempän ajan muutoksena,
niin siellä on tosissaan sitten, että se saattaa vaikuttaa kokonaislaina-aikaan esimerkiksi pidentävästi tai sen jakson jälkeen esimerkiksi kuukausierä saattaa nousta siitä aiemmasta hieman. Mutta nämä on semmoisia asioita, että näihin saatte kyllä vastauksen meidän kanssa jutellessa tai meidän kanssa viestitellessä, että ei tarvitse lähteä ikään kuin sokkona näitä muutoksia tekemään. Ja tosissaan sitten voi olla esimerkiksi se, että tietää, että on tulossa vaikka se perheenlisäys tai muuta ja haluukin maksaa vaikka etukäteen jo jonkun kuukauden tai kuukausien tai ajanjakson erät tai muuten vaan vaikka ottaa vähän etupainoa siihen maksusuunnitelmaan, niin semmoinenkin on mahdollista. Tämä on ehkä vähän harvinaisempi, mutta tähän Kati antaa myös sen vaihtoehdon sen säästämisen näkökulmasta. No sitten niitä pysyviä muutoksia. Eli täällä nyt ehkä se, että muistetaan mielellään, että on yli ehkä 12 kuukauden eli yli vuoden kestävästä muutoksesta tai semmoisesta, että tiedetään tosissaan, että vaikka työpaikka vaihtuu semmoiseen, että palkkataso tulee laskemaan pysyvämmin niin kuin pienemmälle tasolle, mitä se on aiemmin ollut. Ja yleensä nämä on ihan yhtä lailla voi olla iloisia elämänmuutoksia tai sitten vähän niitä haastavampia. Mutta näihinkin meillä löytyy ratkaisuja. Eli siellä on tosissaan noita Juhanankin mainitsemia viitekoron vaihtoja tai vaikka sitä korkosuojan lisäämistä, marginaalin muutosta. Nämä on aika vahvasti siihen korkoon vaikuttavia ja tosissaan tällaisilla niin kuin viitekoron tasoilla, niin näillä ei välttämättä ole kauhean isoa merkitystä, mutta voi tuoda esimerkiksi just sitä pidempikestoista turvaa ja suojaa ja semmoista suunnitelmallisuutta ja ennakoitavuutta siihen arkeen, niin nämä auttaa aika lailla sinne. No sitten tosissaan niitä maksusuunnitelman muutoksia, eli kuukausierän pienentämistä pysyvästi, eli ihan sitä, että me jatketaan laina-aikaa siitä niin kuin tämänhetkisestä tilanteesta vaikka 5 tai 10 vuodella tai mikä ikinä, niin on sillä lailla ikään kuin sopivalla tasolla. Me ei voida venyttää ihan loputtomiin, se pitää tietenkin muistaa sanoa, mutta tällä voi olla just semmoinen, että jos tietää, että on maksanut vaikka lainaa nyt jo aika paljon pois, vaikka puolet alkuperäisestä pääomasta, niin tällä voi olla isokin vaikutus siihen kuukausierään. Ja sitten tosissaan meillä on myös mahdollista aina keskustella luottojen uudelleenjärjestelystä, eli yhdistetään samaa käyttötarkoitusta olevien lainojen niin kuin ne sopimukset yhdeksi ja mietitään ihan kokonaan uusi maksusuunnitelma sille lainalle. Ja tämä on tosissaan, nyt pitää muistaa, että tämä on niin kuin saman käyttötarkoituksen, eli me ei voida yhdistää välttämättä, että jos on vaikka autolainaa ja asunnon ostoon tarkoitettua lainaa, niin niitä ei valitettavasti voi yhdistää, mutta jos siellä on vaikka autolainaa ja venelainaa ja sitten on vaikka asunnon ostoa varten otettu useampi laina jossain vaiheessa, niin niitä me voidaan aina katsoa. Ja tässä ehkä semmoinen hyvä vinkki, niin jos on tosissaan jo meillä asiakkuutta olemassa ja löytyy vaikka sieltä olemassa olevia vakuuksiakin, niin kannattaa aina katsoa, että onko muualla olevissa lainoissa sitten sellaisia ehtoja, että kannattaisiko meiltä kysyä ratkaisua, että pistettäisikö me niitä vähän pakettiin. Eli kannattaa ihan rohkeasti olla meihin yhteydessä. Mutta sitten tosissaan on se tilanne sitten tämmöinen tilapäinen asia tai vähän pidempikestoinen, että tunnistatte siitä omasta tilanteestanne, että nyt olisi aika ehkä ottaa yhteyttä pankkiin, niin hei, täällä me ollaan teitä vastassa. Eli me ollaan talouden asiantuntijoina ja meidän tavoite on lähtökohtaisesti tietenkin yhdessä teidän kanssa katsoa parhaat ratkaisut ja auttaa teitä siinä arjessa. Mutta on se keskustelu sitten ihan semmoinen, että haluatte te jonkun tilapäisen muutoksen tai muuta vastaavaa, niin nyt kannattaa varautua siihen, että me käydään aika laajasti sitä keskustelua läpi. Eli me tosissaan lähdetään ihan katsomaan sitä tilannetta, että miltä se talous näyttää, mitä kaikkea muuta siellä on kuin vaan ihan ne raha-asiat. Me mielellään jutellaan ihan niistä tulevaisuuden suunnitelmista, jopa unelmista ja haaveista. Eli ne on meille tosi tärkeitä asioita, että me tiedetään teidän talouden niin kuin tilanne ja teidän elämäntilanne mahdollisimman laajasti kaikissa hetkissä. Ja sitten semmoinen, että jos nyt tuntuu yhtään siltä, että haluaisi keskustella asiantuntijan kanssa, niin elä jää turhaa miettimään, että täällä me ollaan teitä varten. Ja mitä aikaisemmin on liikenteessä, niin sitä enemmän meillä on yleensä ikään kuin pankkina keinoja siihen, että miten me pystytään niitä asioita ratkaisemaan. Eli rohkeasti vaan yhteyttä, voi varata ihan aikaa tai laittaa vaikka op.fiin kautta hakemusta meille, niin me kyllä jeesataan. Mutta sitten
teillä saattaa olla niitä muitakin uusia suunnitelmia ja sellaisia, että hei, että tekisi mieli vaikka keskustella kesämökin ostosta tai esimerkiksi aika kuuma peruna tällä hetkellä on mikä tuolla julkisuudessakin pyörii keskustelu, niin esimerkiksi taloyhtiölainat, että voi miettiä sellaistakin, että olisiko järkevää siirtää vaikka omaan henkilökohtaiseen niin kuin lainapakettiin. Niin tähän ehdottomasti, että jos on niitä uusia suunnitelmia, haaveita, toiveita tai muuten vaan tarkemman keskustelun paikka, niin op.fiistä voi aina täyttää lainahakemuksen ja aina laittaa perustiedot kuntoon. Ei tarvitse täydellisesti täyttää eikä tarvitse laittaa niin kuin jotenkin olla selvillä se suunnitelma, vaan voi ihan huoletta olla meihin yhteydessä tätä kautta ja ne meidän asiantuntijat sit auttaa teitä siinä keskustelussa. Eli tosissaan saatte ikään kuin sen kaistan auki ja meiltä hyvin nopeasti sitten yhteydenoton ja katsotaan sopiva aika ja kanava, missä me kohdataan. Ja tosissaan meillä näissäkin tilanteissa nyt pyritään aina löytämään se niin kuin paras mahdollinen ratkaisu just siihen teidän tilanteeseen. Eli meillä ei niin kuin ole sillä lailla tarkoitus tehdä kaikille kaikkea, vaan katsotaan tosissaan laajasti sitä tilannetta ja lähdetään siitä ratkomaan, että minkälainen paketti laitetaan. Ja tässä nyt vielä ehkä hyötyjä siitä, että toi mainitsemani just taloyhtiölainat, niin sieltä esimerkiksi tässä vinkkejä siitä, että mitä hyötyä siitä kenties voisi olla versus, että se on siellä yhtiölainaosuutena tai sitten, että tosissaan siirtäisi niin kuin sinne omaan henkilökohtaiseen pakettiin. Ja siellä on aika paljon pääsee enemmän vaikuttamaan sitten tietenkin siihen, että miten se laina toimii, mikä siellä on loppuviimeisen vaikka sovittu korko, onko se kiinteätä korkoa, onko se vaihtuvaa korkoa, mikä on laina-aika, lyhennystapa. Ei tarvitse miettiä, että onko taloyhtiöllä vaikka kerran vuodesta tai 2 kertaa vuodessa mahdollisuus maksaa ikään kuin enemmän pois, vaan voi itse määritellä. Ja taloyhtiöhän ei lähtökohtaisesti anna esimerkiksi sitä lyhennysvapaata, että rahoitusvastike on maksettava, oli tilanne mikä hyvänsä, mutta me pankkina tietenkin, että jos se on siellä omassa henkilökohtaisessa paketissa mukana, niin me voidaan aina keskustella ja katsoa, että voisiko siitä apua sinne arkeen. Mutta nämä on lähtökohtaisesti semmoisia, että jos yhtään mietityttää ja haluaisi vaikka verrata niitä tietoja, että hei, että tällaiset tiedot mulla on taloyhtiölainan osalta, niin kannattaa olla meihin yhteydessä ja se hakemuksen tekeminen on paras mahdollinen kanava. Ja tosissaan semmoinen vinkki, että yleensä nämä henkilökohtaiset lainat on hinnoittelultaan pikkasen niin kuin erilaisia verrattuna sitten siihen, mitä taloyhtiö saa sovittua. Ja siellä on tosissaan kuluttajasuojalaki esimerkiksi suojaamassa tietenkin henkilökohtaisten lainojen osalta. Ja hei, niin kuin kirsikkana kakun päälle henkilökohtaisista lainoista saa niitä meidän bonuksia. Ja tänä vuonna on vielä toi korotettu bonuskertymä, niin on aika hyviä etuja tämän osalta. Mutta tuossa olisi oikeastaan nyt mun paketti tältä erää. Niin Kiitos Heidi. kiitos Eve. Se oli niin täydellinen esitys, että ei ollut yhtään kysymystä. Ei se mitään. Tällä kertaa näin. Ja hei, me vastataan kyllä mielellään, että verkkoviestejä ja ajanvarauksia ja hakemuksia tulemaan, niin meillä on asiantuntijat teitä varten auttamassa. Kiitos Heidi. Kiitos. No niin, aika rientää ja viimeiseen osioon siirrytään. Eli Kati tulee seuraavaksi kertomaan meille niistä unelmista ja haaveista, eli säästämisen aiheella. Ole hyvä Kati. Kiitos. Laitan näin. Eli mä oon tosiaan Kati Vauhkonen ja toimin asiakkuusasiantuntija OP Uusimaassa. Mä oon tullut noin reilu 15 vuotta sitten pankkiin ihan toiselta alalta ja muistan kun eilisen päivän, kun minulta kysyttiin heti, että miten sä säästät itse? Ja kauhuissani katsoin henkilöä, joka kysyi ja ajattelin, että apua en mitenkään. Että mulla on yksi ainut tili ja siellä on semmoinen henkinen raja, mikä tarkoittaa sitä, että ei saa mennä sen alle tai sitten ollaan lirissä. Ja sitten mulle sanottiin, että sun pitää aloittaa säästäminen, koska sitten kun sä säästät itse, niin sä pystyt puhumaan asiakkaillekin siitä säästämisestä luontevasti. Ja täytyy sanoa, että se on ollut semmoinen asia, mikä mulle itselleni on tässä työssä ihan äärettömän tärkeää. Musta täytyy säästää ja se on semmoista kivaa ja siihen tulee vähän semmoinen himo. Ja kuitenkin aina puhutaan ja on paljon asiakkaiden kanssa tekemisissä ja lähdetään siitä, että tekeekö se raha onnelliseksi. No ei. Mutta kyllähän se helpottaa sitä arkea ja se antaa sen turvan tunteen.
Jos ei ole rahaa, niin tahtoo olla vähän muissakin asioissa, elämän asioissa ongelmia. Ja sitten taas, jos on talous kunnossa, niin sitten kaikki muukin tuntuu, että pystyy sitten keskittyä kaikkeen muuhun. Aika paljon, kun ottaa säästämisen puheeksi, niin sieltä nousee just varsinkin nyt tämä elinkustannusten nousu. On lainankorot, on ruoka noussut, on sähkö noussut, ei ole rahaa säästää. Tai sitten se keskustelu on niin päin, että no sit kun mulla on ylimääräistä, niin sit mä voisin, että nyt ei missään tapauksessa ole. No sit me odotellaan aina vähän kaikki ehkä sitä lottovoittoa tai jotain arpajaisvoittoa, niin sit aina sen, että kyllä on sit sanonut, että kyllä sille kannattaisi pikkusen tehdä itse jotain siinä ohella sitä odotellessa, että se talous helpottuisi siinä. Ja sitten juuri se, mistä Heidi mainitsikin, niin mä aina sanon, että kannattaa säästää kivoja asioita varten. Ne vakuutukset, lainanturvat, kaikki tämmöiset on sitten niitä ikäviä, jos sattuu. Ja sitten lähtisi siitä alkuun. Itse puhun aika paljon siitä kolmen aikajänteen säästämisestä. Eli sulla olisi ensin tili, mikä on se palkkatili, maksuliiketili, mistä lähtee laskut. Sitten olisi toinen tili. Siellä olisi hyvä olla semmoinen noin 2-3 kuukauden nettotulot. Sitten siinä vieressä tietysti luotollinen kortti, joka on myös niitä matkoja ja muuta varten, että mitä saa. Semmoinen 3-5 vuoden haave, mikä voisi olla sitten sen vessaremontti tai matkaa varten tai autonvaihtoa varten. Sitten semmoinen vähän pitempi aika. Mä vähän harvemmin käytän sanaa eläkesäästäminen, paitsi meille keski-ikäisille, mutta nuoremmille, kun mainitsee sanan eläke, niin on heti, että älä nyt tosta puhu, kun mä oon just valmistunut ja mä haluan nyt aloittaa elämää, muuten mun elämää. Mutta sitten tavallaan vanhuusvarasta, että mitä aikaisemmin sä aloitat, mitä pienemmällä summalla, niin se kertyy siellä huomaamattomasti. Ja sitten tietysti perheellisille siihen tulee vielä lisänä sille lapsille säästäminen. Kaikkein helpoin ja näppärin nopea on semmoinen, kun moni sanoo, että nyt ei pysty, ei kerta kaikkiaan pysty. Meillähän on semmoinen, kympillä pääsee jo mukaan, mutta tämä säästölipas, mikä on äärettömän näppärä tämmöinen sähköinen digitaalinen possu. Eli aina kun sä maksat pankkikortilla, niin siitä menee valitsemasi joko 50 senttiä, euro, 2 euroa sivuun. Se siirtyy sinne aina pari kertaa viikossa. Ja onnistuu tosi näppärästi avaus joko mobiilissa tai op.fiissä. Sinne voi tehdä lisää siirtoja ja ottaa sieltä käyttöön kuluitta. Ei ole mitään. Kerryttää bonuksia, joskaan ei kyllä sitten kerrytä korkoja. Tai siellä ei ole korkoja sillä tilillä, mutta bonukset on siinä mukana. Ja se on äärettömän helppo avata jomman kumman kautta. Itse avasin sen vuosi sitten, olin ajatellut, että en sitä tarvitse, kun on kaikki muu säästäminen, mutta nyt täytyy sanoa, että olen vallan hämmästynyt, miten sinne on kertynyt. Vähän järkyttynytkin, että kuka mun pankkikorttia käyttää, mutta se on ollut iloinen yllätys, että siellä on semmoista ylimääräistä kivaa. Sitten meiltä löytyy sijoituskumppani. Se on tämmöinen digitaalinen sijoitusneuvoja. Sillä saa tavoitteellista säästämistä. Siellä on hyvät vastuulliset kohteet ja sinne voi tehdä jatkuvana tai kertasijoituksena merkintöjä. Ja se on tosiaan helppo myös avata niin, että kun menee mobiiliin ja tuolta alhaalta sijoitukset, niin sieltä löytyy sana sijoituskumppani. Vie muutaman minuutin. Digitaalinen sijoitusneuvoja sieltä kyselee muutamia kysymyksiä vähän, että mihin haluat säästää, millaisella aikajänteellä, mikä on tavoite säästämiselle. Ja sieltä pystyy sitten vähän muokkailemaan niitä summia. Sinnekin pääsee kympillä mukaan. Aivan äärettömän näppärä ja helppo seurata sitä rahastoa. No sitten myös, aina on hyvä hetki aloittaa se kuukausisäästäminen. Tämä on tietysti nyt vasta kun itse olen sen reilu 15 vuotta säästänyt, niin mietin aina, että kuinka monta vuotta meni hukkaan, kun en sitä aloittanut, kun ei joku vienyt minua sinne pankkiin tai jonnekin ohjannut, että aloita se säästäminen. Kuukausisäästämällä saat hyvää aikahajautusta kautta historian. Kun katsotaan, niin kurssit on mennyt ylös alas. Aina tulee lasku, aina tulee nousu. Tietysti multakin monta kertaa kysytään, korona-aika oli semmoinen, kun tultiin kovaa aikaa alaspäin, että mitä mä nyt teen, että mitä nyt tapahtuu. Niin sitten vaan se, että kyllä me täältä tullaan ylös.
mutta se, että milloin, sitä ei ihan tarkalleen tiedetä. Ja silloin koronakeväänähän tultiin sitten melkein saman tien ylös sieltä, kun oli ensin pohjanoteeraus tehty tai tiputtu oikein syvästi. Ja silloin, kun on esimerkiksi rahastosäästämistä, se itse rahasto on jo hyvin hajautunut ja tästä saa sen aikahajautuksen hyvin. Ja silloin, kun kurssit laskee, niin silloin nostaa halvalla ja sitten taas kun kurssit lähtee nouseen, niin sieltä potti nousee. Mitä pitemmän aikaa olet säästänyt, niin sen vähemmän vaikuttaa enää ne sukellukset siellä matkan päässä. Ja itse rahastosäästämisen aloittaminen on todella helppoa. Mä tykkään käyttää asiakkaiden kanssa op.fiitä. Toki sen pystyy aloittamaan mobiilistakin, mutta jotenkin op.fiissä varsinkin aloittelijoille se on selkeämpää ja helppo näyttää. Ihan sieltä etusivulta säästöt ja sijoitukset löytyy tuolta Aloita rahastosäästäminen. Meiltä löytyy sieltä tuommoiset 4 säästämisen rahastopallukkaa. Ensimmäinen on juuri tuo säästämisen rahastot. Siellä on jo sanojen mukaiset, OP-varovainen, maltillinen ja rohkea. Ne on semmoiset yhdistelmärahastot, missä on osakkeita ja korkoja molempia. Sanojen mukaisesti eri painoilla. Ja kun sitä itse rahastosanaa klikkaa siinä, niin siinä hyvin selkokielisesti kerrotaan, minkälainen rahasto se on, mitä se sisältää ja mikä on se suositeltu sijoitusaika. Sitten löytyy vastuulliset rahastot. Siellä on kestävä maailma, mikä on tämmöinen myös yhdistelmärahastotyyppinen, että siellä on osakkeita ja siellä on korkoja. Ja sitten OP-ilmasto, puhdas vesi ja vähähiilinen maailma on osakerahastoja, joissa suositus on pitempiaikaiseen säästämiseen. Suositusaika yleensä yli 7 vuotta. Ja sitten meidän indeksirahastot, mistä tunnetaan nimellä myös passiivinen rahasto ja vähäkuluinen rahasto, erittäin suosittuja. Siinä on se, että niitä ei hoida kukaan salkunhoitaja, mutta ne seuraa tiettyä indeksiä ja sen takia ne on kuluiltaan pienempiä. Ja ne on ollut erittäin suosittuja myös pitkän ajan säästämiseen. Sitten toi viimeinen, missä on kaikki, niin se on ehkä se painajainen sellaiselle, joka aloittaa eikä tiedä mistään. Että jos menee ensin klikkaan sitä ja näkee ne 10 rahastot siellä, niin voi tulla paniikki, että mä en ymmärrä näistä mitään. Niin mä ehkä suosittelen kuitenkin aloittaa noista selkeästi 3 ekasta, missä niistä kerrotaan helpommin. Hyvä. Sitten aika on rahaa ja pitkä aika on paljon rahaa. Eli lapselle säästäminen. Itse noissa keskusteluissa asiakkaiden kanssa niin aika usein törmään siihen, kun he sanoo, että ei vitsi löydy sitä aikaa, että pitäisi tulla sinne konttorille avaamaan se tili ja pitäisi seuraavana lomalla varata se aika, että päästään kaikki tulee paikalle. Ja sitten sillä ei tarvii. Et tilin avaus, säästämisen aloittaminen ei vaadi konttorilla käyntiä. Et sen pystyy tekemään hyvin helposti siellä verkkopankissa. Ja tosiaan samalla lailla tuolta op.fiin kautta säästöt ja sijoitukset ja alhaalta lapselle säästäminen löytyy helposti kohdat ja hyvin yksinkertaiset polut siitä, että miten se lähtee. Sieltä saa avattua suoraan käyttötilin. Ja kun sen toinen huoltaja aloittaa tekemään, siitä menee viesti toiselle huoltajalle, jonka täytyy käydä hyväksymässä se, niin saadaan tili auki. Siinä samassa kysytään, että liitetäänkö lapsi omistajaksi. Suosittelen lämmöllä liittämään. Lasten palveluthan on ilmaisia, kuluttomia, mutta sitten taas, että jos lähdetään rahastosäästämiseen, niin rahastot kerryttää bonuksia omistaja-asiakkaille ja rahastomerkinnät ja lunastukset on pääosin kaikki kuluttomia, niin sen takia jo suosittelen siinä vaiheessa, että se lapsi kannattaa sinne omistajaksi liittää. Itse olen törmännyt aika paljon 18-vuotishuollossa siihen, kun me sitten siltä nuorelta kysytään, että miten se on, että haluatko liittyä omistaja-asiakkaaksi ja saada kaikki edut itsellesi voimaan, että se maksaa 100 €. Ja sitten se nuori kauhuissaan tuijottaa, että onko pakko, en mä ehkä nyt vielä halua. Ja sitten siinä käy helposti niin sen jälkeen, että kun tulee ASP-tilisäästäminen, se kerryttäisi bonuksia. Sitten tulee opintolainat hyvin nopeasti. Opintolainan perustaminen ja lainannostot on kuluttomia omistaja-asiakkaille. Niin enää siinä vaiheessa, kun niitä sieltä verkosta avataan ja tehdään, niin ei ehkä kysellä meiltäkään, että hei, sä et ole omistaja, sun kannattaisi nyt liittyä, että sä saisit nää. Niin siksi mä aina sanon, että se vanhempien kannattaa se omistajuus laittaa lapsille jos voimaan. Ja tosiaan sieltä pääsee sitten on kohta, että aloita lapselle säästäminen. Ja kun siitä painaa, niin lähtee vanhemmille huoltajille
tämmöinen säästämisen ja sijoittamisen sopimus. Ja se tarkoittaa sitä, että kun he sen allekirjoittaa, niin sitten kumpi tahansa huoltajista pystyy tekemään lapselle sen säästämisen ja sijoittamisen päätöksiä ilman erillistä valtakirjaa toiselta. Ja silloin myös sitten meiltä tulee viestiä, että avataan arvo-osuustili. Lapselle arvo-osuustili on nykyään ilmainen. Aikaisemmin se maksoi, jos ei ollut omistaja-asiakas, nyt se on ilmainen. Ja se arvo-osuustili on pakollinen, tai sanotaan näin, että arvo-osuustili lapselle on hyvä, koska silloin sinne saadaan vanhemmille ne käyttöoikeudet ja kumpikin vanhempi saa omassa verkkopankissaan ja mobiilissaan hoidettua ja hallinnoitua niitä lasten rahastoja. Itsessään muuten arvo-osuustilihän on pakollinen vain oikeastaan silloin, jos haluaa ostaa osakkeita tai ETF:iä tai strukturoituja tuotteita, mutta lasten kautta juuri se rahastojen hallinnointi on helpompaa. Ja toki sitten myös aikuisille itselleen suosittelen sen arvo-osuustilin avaamista, koska sekin on omistaja-asiakkaalle kuluton. Sieltä näkyy selkeämmin rahastojen kehitys ja sitten jos on lapsillakin jo arvo-osuustilit, niin sitten ne on selkeästi kaikilla omat omien säilytysten alla. Osakesäästötilin pystyy avaamaan mobiilissa aikuinen itselleen ja samoin nykyään myös lapselle. Ja sen verran muistutan ehkä, että osakesäästötilejä voi olla vain yksi. Ja aika paljon tulee kysymyksiä, että voiko sen osakesäästötilin siirtää jo OP-ryhmään, kun se on muualla avattu, niin ei ikävä kyllä vielä voi, mutta toivotaan, että siihen vielä saataisiin ratkaisu. Ja osakesäästötilihän on siis sellainen, missä voi sen osakesäästötilin sisällä tehdä osakeostoja ja myyntejä ilman veroseuraamuksia. Ja se on semmoista hyvää pitkäaikaista säästämistä. Sitten meillä on, mitä tuossa ei lue, niin myös mahdollisuus 15-17-vuotiaan omaehtoiseen säästämiseen ja sijoittamiseen. Ja tänä päivänä, kun peruskouluissa käydään kuitenkin taloudenhallinnan opintoja ja muuta, ja se voi se innostus tulla sitä kauttakin, niin sieltä löytyy op.fiistä laittaa vaikka alaikäisen palvelut, niin löytyy tämmöinen, että huoltajat voi valtuuttaa nuorelle ne oikeudet, että hän saa ruveta tekemään säästämisen ja sijoittamisen toimeksiantoja. Sitten sijoitusvakuutus on OP-henkivakuutuksen tuote tai yleensäkin vakuutussäästämisen tuotteet. Aivan loistava niin itselle kuin lapselle pitkäaikaiseen säästämiseen. Lapsille sinne saa rahastoja, täysi-ikäiset voi ottaa myös strukturoituja tuotteita sinne. Mutta se on tuote, mitä ei pysty avaamaan itse verkossa, että silloin pitää varata aikaa, ottaa vaikka oman yhteyshenkilön yhteyttä ja hei, mä olisin kiinnostunut kuulemaan tästä, että se on tosiaan tämmöinen sijoitusneuvonnan alainen tuote. Ja sitten, olikohan sitä lapsille kaikki. Omistaja-asiakkaan eduista yleisestikin. Eli osakesäästötili ja arvo-osuustili ovat maksuttomia. Säästäjä- ja sijoittajapaketit on alkaen 0 euroa. Kaupankäyntikulut on edullisempia. Ja sitten siihen kuuluu osake- ja markkina-analyysit, mistä on helppo katsella vähän, mitä maailmalla tapahtuu ja mitä OP-ryhmä vastailee niihin. Samoin rahasto- ja vakuutussäästämisessä rahastojen ostot, lähes kaikki ja myynnit on kuluttomia. Ja sijoitusvakuutukseen laitettava raha, siitä ei ole mitään sisäänmenokulua. Ja samoin ne rahastot ja sijoitusvakuutuksen sisällä olevat kerryttää OP-bonuksia. Ja vähän tuosta sivuutin lasten säästämisen ja sijoittamisen sopimuksessa, niin haluan vielä tuoda vähän erikseen tämän. Eli 2018 oli tämmöinen EU-MIFID-säädös, eli kaikki pankit, laitokset, omaisuudenhoito, vakuutusyhtiöt, jotka antaa sijoitusneuvontaa ja on sijoitussidonnaisten tuotteiden kanssa tekemisissä, niin kuuluu olla tämmöinen sopimus. Ja meillä se on OP-säästämisen ja sijoittamisen sopimus. Ja sen tarkoituksena on sitoa kaikki sopimukset yhdelle ainoalle sopimukselle. Ja se ei maksa mitään, se ei sido mihinkään uuteen, mutta se tulee olla voimassa allekirjoitettuna, jos lähtee tekemään säästämistä. Ja
itse olen sanonut aina, että se tulee, että jos nyt ihan aloittaa sen, niin haluaa avata arvo-osuustilin tai ostaa rahastoa, niin se antaa sen siihen heti alkuun, että hei, sinulla ei ole tätä sopimusta, ole hyvä ja hyväksy se ensin. Se on helppo, mutta sitten haluan ottaa sen nyt tässä esiin, että sitten ei kaadu siihen, että mikä tämä tämmöinen sopimus on. Se on tosi hyvä ja siihen voi sen sijoitusneuvontatäpän laittaa. Me emme täältä ole yhteydessä, jollei halua, mutta jos ikimaailmassa myöhemmin tulee vaikka semmoinen tunne, että hei, mä haluaisin jutella näistä mun sijoituksista tai mitä muuta teillä olisi tarjota, niin sitten se sijoitusneuvontatäpä pitää olla siellä, että me saadaan kertoa siitä sit lisää. Tämä on äärettömän kivaa ja tähän tulee vähän himo. Ja monesti on ollut semmoinen, että vitsi, että olisi niin kiva lähteä, kun ymmärtäisi jotain ja kun tietäisi jotain. Niin edelleen siellä säästämisen ja sijoittamisen, kun klikkaa op.fiistä, kun tuossa näkyy toi palkki, niin siellä oikealla reunassa on semmoinen seuraa somessa tai seuraa meitä somessa. Ja sen alta löytyy esimerkiksi selkokielinen sijoittajakoulu. Sieltä löytyy podcasteja, rahapuhetta, vaurastumisen podcasteja, näitä meidän webinaareja on siellä. Niin aivan äärettömän näppärä keino, kun tekee ruokaa tai lähtee lenkille, niin laittaa kuulokkeet korville ja kuuntelee sieltä, niin pääsee mukaan. Ja tosiaan se, että sieltä yhden appin alta löytyy kaikki. Siellä on sijoituskumppani, siellä on säästölipas, on osakkeet, ETF:t, on rahastosäästäminen, noi analyysit ja vakuutussäästöt. Mä toivon, että jos nyt sain vähänkin innostusta lähtemään tähän helposti mukaan, mutta jos tulee kysyttävää tai tulee semmoinen tunne vielä, että kyllä mä tarviin tähän apua, niin ihan rohkeasti Omistaja Plus-asiakkaana sinulla on se oma yhteyshenkilö, ole hänen yhteydessä tai sitten muuten varaa meille aikaa, niin halutaan olla mukana ja auttaa sinua vaurastumaan. Kiitoksia. No niin, kiitos Kati. Laitettiin tonne vielä toi yksi kuva. Aivan, Paras hetki niin onkin. aloittaa on tänään, eikö kyllä. vaan? Joo, eli nyt varmaan jos yhtään heräsi tästä ajatus, niin ei muuta kuin mobiilista vaan liikkeelle. Mikä se oli se pienin summa, millä voi aloittaa? 10 pääsee mukaan. Ja sitten vielä voi sanoa, että siellä pystyy valitsemaan vaikka, että joka toinenkin kuukausi, jos on useampi lapsi, niin sitten jos tuntuu siltä, niin sekin on siellä valittavissa. Kyllä. Tärkeintä on, että aloittaa. Hyvä. Kiitos Kati. Ja kiitos kaikille myöskin osallistumisesta ja oikein mukavaa syksyn jatkoa meidän puolesta.